tuossa, kun kaiken maailman kysymyksiä nyt taas tullut, niin minä ajattelin, että minä teen tämmöisen kysymys vastaus video. Kysymyksiä voi laittaa tuonne sähköpostiin, eli se on pottudog.gmail.com. Tähän video en laita edes tuota kommentointijuttua, niin ne ei sinne ruppe kukka niitä nyt työntämättä yhteen paikkaan, vaan ja sähköpostiin. Sitten sieltä kaahtelen ne järkevimmät kysymykset ja teen niistä sitten video. Näillä mennään eteenpäin.